No joo. Taas on tässä laturien kimpussa. Eikä nyt olisi taas jotain muutosta luvassa. Ehkä parannusta, en tiedä, katsotaan. Elikkäs mä otin nämä mun diodipaketit pois tuolta. Nyt mä teen tänne vähän pisemmät nämä maartuskaapelit. Nämä on 2,5 neliömillistä, niin ei pitäisi tulla näistä liikaa vastusta. Niin tosiaan mä vedän nämä samaan maapisteeseen, että ei tule mitään jännite-eroa sitten lataukseen, kun näillä tosiaan oli noin 0,1 volttia ero jännitteelle jostain syystä. En tiedä, oliko ne diodit sitten pikkasen erilaisia tai jotakin, niin mä vedän nyt nämä samaan maartuspisteeseen ja sitten vielä samojen diodien kautta. Niin ei pitäisi tulla sitä ongelmaa sitten enää, että olisi mitään jännite-eroa noilla. Ja tosiaan mä teen tähän nyt semmoisen homman, että mä saan kytkimellä, ihan peruskytkimen kautta vaan napsastua näihin kovemman latausjännitteen. Eli tähän tulee sitten vaihtoehoksi. Mä teen varmaan eli näistä on vaihtoehtona vakio 14 volttia suurin piirtein. Ja mä ajattelin seuraavaksi kokeilla suoraan jotain 15, 2 tai semmoista, niin ihan vaan sen takia, että mä saan noilla konkilla tai saan konkille paremman ton hyötysuhteen. Niin. Tai saan ne suoraan, tai saan ne täyden, miksi ne mun konkat mitä tuolla on, niin mä saan lukua pihalle tuolta sitten tietenkin eri malliin ihan. Kun 14 voltilla ne konkathan oli niinku puolillaan, tai miten nyt olikaan, että siinä ei ole lähellekään täynnä. Nyt kun mulla on taas 14,7, niin oli konkkien hyöty huomattavasti parempi jo. Niin sitten mä oon nyt seuraavaksi sitä yli 15 sitten. Justiin niin kuin piikkimittauksen takia ja näin, niin kyllä mä normaalisti pidän sen 14 volttia ja sitten vaan kytkimen kautta vedän sen korkeamman latausjännitteen. Ihan vaan niitten takia sitten teen tämän homman. Niin. Kun turhasta koko aikaa on antaa narata sitä ainakaan yli 15 volttia. Mutta joo, mä oon tästä tää rakentelee, niin katsotaan toimiiko vai mitä tapahtuu. No niin, olisi taas edistystä. Elikkä siellä on laturit nyt paikoillaan. Täältä menee nuo jännitteen säätymiä. Martuskaapelit. Ne yhdistyy tuossa ja sama taas haarottuu. Ja sitten tänne tulee toiseen päähän rengasliiti. Tässä on kytki, millä mä saan sen normimartuksen katkaistua. Ja tähän väliin tulee sitten nämä diodit. Eli tässä on nyt, niin mä tosiaan käytän nyt eri näitä diodeja. Ne on 10A10. Mulla oli 6A10 ennen. Ja mä tosiaan vaihoin asteen järeempiin nämä nyt tähän hommaan. Tässähän nyt on yksi diodi liikaa. Mutta mä haluaisin tehdä sen näin, että se on hyvän näköinen vaan. Kokeillaan tosiaan. Tää pitäisi nostaa latausia niin, että sen 1,2-1,4 volttia. Katsotaan, mitä tapahtuu. Ja tosiaan tällä mä saan tämän vaikutuksen sitten pois päältä. Kytkimellä. 30 amperin kytkin, niin ei jää siitä ainakaan kiinni. Eli tämä tosiaan seuraavaksi tuonne. Ja mä varmaan tämän vedän suoraan tänne akkuun. Ei muuta kuin kasaamaan. No niin. Nyt olisi siellä
Diodit paikallaan ja kytkinkin asennettuna. On, off, on. Eiköhän me nyt kokeilla, mitä tää nyt lataa. Eli kytkin on ja tämän pitäisi ladata noin 14 volttia. No mennään testaamaan. Noin 14 volttia. Kyllä. Tasan 14. Sitten käydään laittamassa kytkin tuolta päälle. Pitäis laskea pikkuhiljaa. Kyllä. No ihan hyvin tuttu toki patentti nyt toimii vaan.